Moi tyypit, mä oon nyt YouTubessa julkisesti nähtävänä ja se kuumottaa mua tosi paljon. Joten tän ensimmäisen ikinä videoni aihe on asioita, joita ei ehkä kannata sanoa transihmisillä. Oikeesti, älkää sanoko näitä asioita, se on kerta kaikkiaan loukkaavaa ja epäasiallista. 1. Ootko tehnyt sukupuolileikkauksen sillä ihan kuin ensinnäkin jokainen transihminen olisi ammattikirurgi ja ammattikirurgit tekis leikkauksia itselleen. Ja toisenakin sillään minkä niistä, koska sukupuolen korjausleikkauksia on melko monenlaisia ja jokaisella on omat toiveet siitä, mitä haluaa tehtäväksi ja mitä ei. 2. Mikä sun oikea nimi on? Täällä viitataan siihen, että sen transhenkilön niiden itse käyttämä nimi itsestään ei olisi heidän oikea nimensä, joka on aika tyhmää mun mielestä oikeastaan, koska bitch please, miksi se niinku virallisuus tekee siitä vähemmän tai enemmän oikein tavallaan, koska mun mielestä ihmisten nimissä pointti on se, että sä tunnistat itse siitä nimestä. Jos sä tunnistat itse siitä nimestä, niin sä voit vaihtaa sen. Ja se on ehkä rudein shitti ikinä, että sä silleen tietoisesti kaivaisit jonkun ihmisen sen niin kuin dead namein esiin. En viittaa tällä mitenkään lähiaikoina sosiaalisessa mediassa pyörineeseen asiaan, joka liittyy vahvasti erääseen pikaruokaravintolaan. Mutta siis sillä niinku, just in case anyone's interested. Se on mun oikea nimi. Boom. Vittu 3. Miten sä harrastat seksiä? Aika samalla lailla kuin kaikki muutkin. Tai siis, Mä tiedän, että on olemassa paljon silleen etenkin heteroihmisiä. Etenkin. On tietysti muitakin, jotka ajattelee, että seksi on vain yhdyntää, mut chillatkaa oikeesti. Te missaatte tosi paljon. 4. Sä näytit niin paljon paremmalta tyttönä / poikana. Eli sillä niinku, että tämä viittaa siihen, että se henkilö näytti paremmalta ennen kuin se alkoi tuomaan itseään esille niin sanotun vastakkaisen sukupuolen edustajana. Niinku, toi on vaan turhaa ja epäkohteliasta ja turhaa ja sit turhaa. 5. Miltä sä näytit ennen kuin sä vaihdoit sun sukupuolta? Ensinnäkin sukupuolen vaihtaminen, come on, niinku chillaa. Tää on vähän sama kuin se, että sillä, mikä sun nimi oli ennen, koska niinku ei ne ihmiset kerro sulle sitä. Ei ne haluu kertoa sulle. Ne ei haluu, että sä niinku käytät sit nimeä tai niinku mitenkään yhdistät sen henkilön siihen ulkonäköön, mikä se oli aiemmin, mikä tämä henkilö oli aiemmin, niin miksi kukaan näyttäisi jotain kuvaa itsestään aiemmin, jos ei halua tulla yhdistetyksi siihen henkilöön. Et niinku, jotkut ihmiset on ihan fine sen kanssa, ne näyttää niitä vanhoja kuvia. Esimerkiksi mä näytän koko ajan mun vanhoja kuvia, koska mulla oli se niinku homo-emokausi jossain vaiheessa. TBH, se ei ole vieläkään oikein loppunut. Ja 6. Onko sul penis vai pillu? Oh my god, miksi? En mäkään tuu kyselemään yksityiskohtia kenenkään genitaaleista silleen. Kuin pitkä sun kyrpä on? XD, mua kiinnostaa tosi paljon. Tai siis
Mä ymmärrän, jos sä oot sillain seksuaalisessa mielessä kiinnostunut siitä henkilöstä, ja teillä on niinku tulossa se seksuaalinen suhde. Ja sit voi olla vähän silleen, niinku, että niin, et, joo, okei. Koska mä ymmärrän sen, että on preferenssejä. Mä tajuun sen, että kaikki ei ole seksuaalisesti kiinnostuneita henkilöistä heidän genitaliansa ja muun kropan mallin takia. Ja se on ihan fine, ei kenenkään pitäisi tuntea huono oloa siitä. Se on ihan fine. Mut silloin, jos sulla ei ole tullut seksuaalista suhdetta sen ihmisen kanssa, niin vittu lopettakaa. Se ei kuulu oikeastaan kellekään, miltä jonkun toisen henkilön genitalia näyttää. Tässä on mun top 6. Tykätkää, jos tykkäsitte, ja seuratkaa mua ja arvostakaa sitä faktaa, että mä teen tän mun jääkaapin vieressä. Koska tässä on paras valotus mun koko kämpästä tällä hetkellä. Että joo.